Isien synnit, osa 10. Venomin vastaisku. Etsivä Lee, tuolla! No, mitä odotat? Valot päälle! Liitus Cassidy, tule ulos! Kellekään ei käy huonosti! Ei kellekään! No ja se nyt käy! Juuri tulleen tiedon mukaan poliisi piirittää etsityn rikollisen Cletus Cassidyn kotitaloa. Miten yksi mies voi pitää koko poliisilaitosta pilkkanaan? Cassidy ei ole mies. Hän on hirviö. Hän on tehnyt hirvittäviä asioita. Hänen pidätyksensä tulee etusivulle, jos vain saamme hyviä kuvia. Peter Parker on jo matkalla paikalle. Hyvä. Toivottavasti hän käyttää nopeinta reittiä. Hei, tarvitsemme harhautuksen pian. Saat sen. Terry, pidätkö työstäsi? Mitä? Cassidy rakastaa omansa. Varo. Siinä se on. Mennään. Kasvoin täällä. Tämä oli oikea kauhien talo. Ja on vieläkin. Näet kyllä. Hei, pysy kaukana tai... Se näyttää D9 sirpale räjähteeltä. Aivan oikein. Ja puolen minuutin kuluttua tapaan teidät kaikki. Oh. Kiitti vaan. Nyt tiedän paljon, kun on aikaa. Sel! Anna olla. Hän ei ikinä ehdi tarpeeksi kauas. Räjähdämme taivaan tuuliin. Tämän sirpalepommin toimintasäde on varmaankin noin 200 metriä. Mistä minä löydän niin laajan alueen? Ainoa turvallinen paikka on taivas. Jaksaisinkohan heittää? Lepää rauhassa, hämähäkki mies. Älä vielä innostu. Hän on selvinnyt pahemmastakin. Oh. Sankari teki sen jälleen. Kiitollisten asukkaiden huudot raikuvat. Ainakin jokin korvissani raikuu.